Tervetuloa uuden videopariin ja voitaisiin tämä video aloittaa saman tien niinku kuulumisilla. Mä en ole videoa tässä nyt ollenkaan ottanut varmaan 7 päivää. Tuossa viikko sitten rupesi toi olotila vähän ole huono, flunssamainen, pääkipuu, lihaskipuu ja sen semmoista ja kuumetta. Sitten siinä tuli sitten nuhaa ja kurkkukipuu mukaan ja tosiaan siis korona oli tuossa kyseessä positiivinen siltä osin ja on ollut sitten kotona koko ajan ja sitten nyt viikonloppuna tämä 10 päivän karanteeni olisi niinku ohi ja ensi viikolla taas töiden pariin. Tuossa sitten myös aikaa käyttänyt vähän niinku hyödyksi eli edistänyt tätä chaseria, mutta mä en ole sitten kameralla ottanut videoa, koska mä oon halunnut vähän niinku keskittyä ja tehdä sitä. Olotilakaan ei ole ollut mikään niinku parhain, kun on niinku tehnyt propannuautoa. Mutta se siitä koronasta, mennään katsoa, että minkälainen tilanne tällä hetkellä on itse autosuhteen. Joo, eli täällä alusta puolella mä oon nyt saanut aika lailla niputettu osia. Ja Eleco-pintakäsittely kävi sitten kelkkamaalattavana. Se tuli sitten mustaksi ja sitten tukivarret tuli tällä samalla värillä, mitä itse jarrusatulat mulla on. Ja on kyllä törkeä hyvää jälkeä. Uretaanipuslat tuli joka nurkkaan ja mä oon todella tyytyväinen, että miltä tää näyttää tällä hetkellä. Uudet yläpallonivellet tuli tohon. Sitten tänne tuli uudet tukivarret. Näähän maalattiin sitten mustaksi viime videolla. Tai mä näytin ne silloin. Koska tossa on nivel, niin tää ei mennyt sinne maalattavaksi. Koska suojakumit ei välttämättä kestä sitä uunitusta. Uudet koiranluut on siihen tullut. Ja joo. Tuoltahan on maalattu sitten kautta altaan perän tiivisteet mä sinne vaihoin. Eli kaikki kolme tiivistettä on sinne uusittu. Ja sitten tuo kansi on massattu. Eli tiivistetty uudestaan ja kansi on kans tuolla samalla violetilla. On kyllä hyvän näköistä. Ja olka-akselit, jarrut vielä tänne taakse tulee, sinne pitää vielä laakerit vaihtaa, niin saadaan sitten nekin kiinni, kun on maalattu ja osa vaihdettu. Ja toinen puoli sitten sama homma. Seuraava vaihe sitten täällä on, että tätä pyöräkoteloa lähtee putsaamaan ja sitten maalata sekin sitten väriin. Ja iskari sitten paikalleen ja tänne taakse loput osat, vetarit. Vetarit kans totta kai sitten, kun on olka-akselit ja jarrut paikallaan. Eleco-pintakäsittely, erittäin iso suositus. On kyllä hyvä jälkeä. Heittäkää ihmeessä kommentti, että miltä näyttää teidän silmiin. Tossahan on nyt sitten takapään osat käytännössä alkuun. Ja myöhemmin, kun takapää on kokonaan valmis, niin siirrytään etupäähän. Sama homma tulee sitten etukelkkaan ja etutukivarsiin ja kaikki raidetaan, kun päät uusitaan ja kaikki nivelet ja katsotaan sitä sitten, kun senkin puu päästään tässä. Tää konehuoneen puolet sen vertaa, että ahtimen vein tonne mallattavaksi, eli pakosarja siihen on tällä hetkellä työn alla. Katsotaan sitten, kun se pakosarja on tehty, niin päästään sitä mallaamaan tänne konehuoneen puolelle. Mut jäädään sitä sitten oottelee ja katsotaan sitä sitten, kun se on valmiina, että miten se tonne asettuu. Voitais käydä kurkkaan nyt ulkoa tätä toista tallia. Mitä suunnitelmia mulla on sen tallin osalta niin kuin tässä ajan kanssa, kun sitä kerkee laittamaan ja on rahaa laittaa. Käydään vilkaseen. Muistatte varmaan siitä asunnon esittelyvideosta, kun tuossa autotallin yhteydessä oli ne kaksi varastoa. Ja nyt nämä kaksi varastoa on yhdistetty yhdeksi ja katsotaan vähän, että miltä näyttää. Eli tuossa autotalli hovi ja siitä katsotaan tänne puolelle, niin tuolla oli kaksi varastoa pienillä väliseinillä siinä. Eli siinä oli halot sitten ja toi oli sitten pikkuvarastona ja nyt siitä on noi väliseinät otettu pois ja saadaan se yhtenäiseksi. Tuosta kun mä noita puita nyt polttelen tässä ajan kanssa, niin noi hyllyt tulee lähtemään tosta. Ja seinältä kaikki pois. Eli kattoa pitää laittaa sitten levyt ja villat sieltä päälle ja se tulee sitten umpinaiseksi ja sähköjohto vaihtaa tosta paikkaa. Mä kovasti oon funtsinut tässä. Mä jotenkin oon tykännyt tosta legendikolikkomaa tosta tosi paljon. Ja mä jollain tavalla haluisin sen
tähän talliin kanssa. Koska mä en tuu tekemään mitään tulitöitä omissa talleissa tai pesemään autoa tai vastaavaa. Ja mun mielestä tossa tallissa, tossa toisessa tallissa, kun on se legendi kolikkomatto siellä lattialla, se on ollut tosi helppo putsata, se on tosi helppo pitää niinku siistinä ja se kestää iskuja tosi hyvin. Katsotaan, mä funtsin vielä vaihtoehtoja, mutta kyllä mä ajattelin, että kyllä mä ehkä haluaisin tähän talliin kanssa. Sitten sitä kaapistoa mä haluaisin tonne päätyseinään ihan tuolta tonne asti. Että siellä olisi sitten niinku kaikki tavaroita ja työtasoa ja laatikoita ja mitä liian. Että se olisi niinku kokonainen pääty. Ja tässä tallissahan on yhteensä 54 ja kaksi autoa tähän mahtuu. Tähän tulee se Mark 2, mikä on Japanista matkalla. Ja sitten maalaamapuolelta valmistuu ensi viikolla Brevis, niin Brevis tulee sitten tänne. Eli ne kaksi autoa tulee tähän talliin. Joo, kaksi autoa tähän. Tonne tulisi sitä työpistettä. Jotkut pöydät, kaapistoa, hyllyjä, laatikkoja. Ja saa siitä sitten näyttävän näköistä. Katsotaan sitten, kun homma tältä osin rupeaa etenee. Tähän talliin pitää keksiä joku toinen lämmitysmuoto. Tässä on sähköpatterit tällä hetkellä ja tämänhetkinen sähköhinta, mikä on, niin mä en halua pitää, että noita patterioita päällä. Niin katsoa, jos sen suhteen keksii sitten toisen ratkaisun. Mutta joo, tänään tuli sitten muutamat kuvat, kun Brevis on maalattu ja siellä laitellaan ovi paikolleen ja osiin ja katsotaan, jos ensi viikolla päästäis hakemaan itse auto tänne autotalliin. Pahoittelen siltä osin, että tällä videolla ei nyt mitään niinku varsinaista tekemistä ollut. Fiiliksistä on ollut semmoista, että ei ole niinku kauheasti halunnut rupatella mitään, kurkku on ollut kipeä, ollut nuhaa ja tällaista. Niin on sit vaan keskittynyt siihen tekemiseen ja saanut nyt jotain aikaiseksi. Koska kuvaaminen vie taas niin paljon sitä aikaa, niin musta oli kiva, että nyt sai vähän tehdä ja sitten näyttää vähän jälkeen. Mut siitä me pikkuhiljaa sitten edetään tän auton kanssa. Mahdollisimman nopeasti saadaan otettu takapäätä nippuun, niin siirretään tänne etupuolelle, konehuoneen puolelle. Katsotaan, jos ensi viikolla ehkä olisi pakosarja käsissä, en ole ihan täysin varma. Mutta voi olla, että itse Brevistä lähdetään hakemaan ja se tuodaan tää talliin ja nähdään, että minkä näköinen se on. Väriä en vielä paljasta tässä vaiheessa, mutta Toyota värikartasta ja itse tykkään ja mun mielestä istuu tosi nätisti ja toivottavasti tekin tykkäätte. Katsotaan niitä sitten, kun sitä autoa lähdetään hakemaan ja saadaan tänne tontille. Mut hei, iso kiitos, että jaksit katsoa videoon ja me nähdään taas viikon päästä lauantaina ja ei siinä oikeastaan muuta, kun se on täältä terää. Morjes!